päivän sisään. Foliohattu, eihän näistä jutuista tavallinen ihminen ymmärrä mitä. Katotas, ymmärrätte. Kuitenkin jotakin. Tämä on se ainoa lehti, mistä mä tätä tietoa kuulin. Tämä on apu. Mikäs tämä nyt sitten on? Tämä on vissi ihan viimeisimpi apu. 39. 88. Tässä on Teno nykytilanne. Katsokas vähän tarkemmin. Eiköhän pikkuhiljaa ala ymmärtää, mistä on kyse. Nämä luventat pienen pätkän. Eli tuossa on tosiaan märäntyviä kaloja. Näin se ydin uranikaivos etenee. Joukko kuolema sai Tenon haisemaan. On tämä artikkeli. Teno nousi tänä vuonna jopa 150 000 lohta. Ne ovat kaikki kuolleet. Miten lajin toistuva massakuolema vaikuttaa Suomen kuuluisimpaan lohijokeen? Hevon paskaverta. Kaikkien aikojen lohikesä on ohi vielä syyskuussa alussa. Tenossa ui eläviä lohia, joskin varsin huonokuntoisia. Luonnonvarakeskus arvioi, että lohia nousi Tenoon tänä vuonna jopa 150 000 yksilöä. Hyvin pian ne kaikki kuolivat. Paskat silmittävät. Kyllä niitä leo lohi meres riittää. Kyllä TV on tietä. Mitä tapahtui kuolleelle lohille ja miten tällainen määrä henkensä menettäneitä kaloja vaikuttaa koko Tenon ekosysteemiin? Siis ajatakka TV-rannolla kuolee 20 miljoonaa kalaa vuosittain, eikä kukaan ole ikinä puhunut mitään. Paitsi no Arto joskus pikkasen. Tämä on vielä ihan pientä siihen. Ja tämä tulee tosiaankin. Aiheesta Oulun yliopiston väitöskirjaa tekevä Eino Erkin Aho on kulkenut Tenon rannoilla mittaamassa kuolleita lohia ja selvittänyt, minne niitä kertyy. Joo, ei kiinnosta tässäkään asiassa, että mikä niitä tappaa, se on vaan pääasia. Naaraat pysyvät pitempään elossa, mutta nekin menevät pian huonoon kuntoon. Voi käydä esimerkiksi niin, että kala lähtee pakon rannasta, kun sitä lähestyy, mutta ajautuu sitten virran mukana, kun sillä ei ole enää pyrstyä. No jaa, joo, no siellä on varmaan joku nitkahtanut hiukan. Erkamo on sanonut tämmöistä materiaalia. Sitten vaan tuolla yksi äijä kierteli, sanoi, että hups, siinä on vähän. Eikä heti, niin kuin tiedämme, siellä on pelloalue ja niitä, siellä on ruvettu tekemään. Koko Lapin aluehan on varattu uranikaivualue. Siellä on Talvivaara tehnyt parastansa ja tulosta näkyy, että ihan vaan vinkiksi, että jos sanotaan, että ei ihmiset ymmärrä, mitä täällä tapahtuu, niin eipä tietenkään, kun edes kerrota mitä. Tämä on ainoa uutinen tästäkin asiasta, mitä mä olen kuullut. Ja muistatteko, Jasper Pääkkönen teki valtavaa propagandaa näistä lohijoista täällä pohjoisessa. Nyt kun siellä kuolee sekä Tornionjoki että Tenojoki, niin nyt on Jasper Pääkkönen suu supussa. Ei puhu enää yhtikäs mitään, kun saatiin uranikaivossa käynnistymään. Ei ole mitään väliä. Hauska on ja kiva kulkea. Ainapi Aaltonen, me seuraajat nähdään kyllä, ja mutta teitä on todella vähän, ja harveneva joukko koko ajan. Ideahan on se, että Arto Saropanna tai niin, ettei kukaan kuule eikä näe, mitä mä kerron. Koska kerron ne materiaalit, mitä mä teille tulen, nehän on semmoisia, että nehän ei ole meriä seksikkeitä. Ja ihan ihmisiä kannata vaivata tämmöisiä jonninjoutavaa pikkujutuja. Lappi on menetetty, kohta menetetään Helsinkikin. Paskat silloin mitä vähän, ehkä Tampereen. Siassa hyvät yskät.